kolmantena, kolmantena, puhtona, nelosena, koilasena, ne kyllä sikosena jotain tuolla repussa. Nyt tulee päivän ensimmäinen kaato, se menee ihan omiinsa. Ja se oli ole hyvä Siposen tuurelle nimittäin. Oho, nyt on nahasta. Suomen urheiluautoilijat edustava kuljettaja, myyjä, ammatiltaan 24 vuotta on ikää. Aha, kukas oli asia? Aha, kukas oli asia? Seurulainen. Nyt on sitten, nyt on kaikki mitä vaan leimat on annettu asiapapereita hakkalautella, nyt on ahasta. Noniin. Taimilla kun menee ykköspaikka, niin kyllä vain. Linnu siihen niin kakkoseksi. Mustonen kärjessä, kakkospaikalla toinen Mustonen. Noniin. Joo, ja kyllä Volvonkin sai kaiken. Ja ei siellä Raudaskosken Markku ajatteli, että kyllä sieltä tilaa tulee, kun on iso auto, mutta eipäs tullut. Ja herra ja Lada kaatuu kolmospisteelle. Voi ja kärki pyörähtää, mutta pystyy jatkamaan sieltä. Eli siellä Henri Säkkiselle tulee kaikkea. Ja hyvän aikaan tulee viimeiselle kahdelle lähdössä myöskin Väisänen lähdöstä Korhonen. Ja näin kärki alakaarteeseen, ja nyt tulee kaato, ja tulee vähän rajumpi kaato, siellä se on 6-7-8 kierrosta katon kautta. Se oli tosi raju kaato, ja siinä hälppäs. Ja se oli 6-6. Näin kärkeen, alakaarteeseen, ja nyt tulee kaato, ja tulee vähän rajumpi kaato, siellä se on 6-7-8 kierrosta. Kyllä, ja kyllä pitää putinsa, mutta me toppeita tolastuksessa. No niin, ja sieltä tulee sitten ensimmäinen. Se oli muuten Tom Huttunen sitten, se on mainio päässä. Kakkospaikalle Lindroosin Jarno. Nyt Jarno, näetäänkö Jarno itse laitteensa vai Peltisettä tai joku muu. Ja yksi kappale kaatojakin tulee, se on Huttusen Niko. Niskanen kakkospaikka. Lapinoja ja Lindroos pyörähtää. Lapinoja nousee kakkoseksi, ykköseksi näin ollen. Niskanen kolmospaikalla. Oksanen Lapinoja. Sitten mennään. Ei pääse oikein irti. No niin. Tapauksessa menee 3-5 Olli Tiikkainen kakkospaikalle. Hankalampaa tuossa yleisessä, mutta nyt... No ai, no niin, hyvä. Jälkeen tulee Leskisen Pekka, lapilahtalaiskuljettaja, vai tuleeko kyllä vain nelospaikalla? No niin. Mä jo säikähdin, että Saastamoran tässä nelosena päätäisi sen eri. Lähtikö jollakin rengas rikki? No niin, ja poikittain siihen. No niin, aivan.